Mikä teidän nimenne on? Emma Kari. Mikä sun työ tällä hetkellä on? No, mä oon kansanedustajana eduskunnassa. Oma nimeni on Valtteri Heinonen. Mä oon tällä hetkellä Ruudin ydinryhmässä, eli Helsingin niin sanotussa nuorisojärjestelmän ja nuorisovaltuuston semmosessa sekoituksessa. Niin, mitä kaikkea sä tiedät Ruudista? No, mä oon itse asiassa ollut nuorisolautakunnan puheenjohtaja silloin, kun tää ruutisysteemi on pistetty pystyyn, että me ollaan oltu tekemässä tätä mallia, joka Helsingissä on aika erilainen kuin muualla. Et Helsingissähän on haluttu mahdollistaa se, että mahdollisimman moni voi tulla mukaan näiden tapahtumien kautta, ja meillä olisi mahdollisimman matala kynnys nuorilla lähteä mukaan vaikuttamaan kaupungin ja omaan elinympäristöön päätöksentekoon, ja sen takia musta on mahtavaa, että teillä on tänä vuonnakin ihan todella hyvä Ruutin ydinryhmä mukana, että sit vaan pidätte kovaa meteliä ja että saatte oman äänenne kuuluviin tässä kaupungissa. Kiitos vinkistä. Tällä viikolla perussuomalaiset nuoret on kohottanut heidän. Olet varmasti kuullut tästä feminismin vastaisesta kampanjasta. Mitä sä itse ajattelet vihreänä tästä? No, mä ehkä ajattelen, että mun mielestä on tosi tärkeää, että me kannustetaan kaikkia nuoria olemaan just oma itsensä. Että meidän ei pitäisi päästä pois siitä, että me pistetään valmiit lokerot sille, että hei, sun on pakko olla tällainen, koska sä oot poika, sun on pakko olla tämmöinen, kun sä oot tyttö, tai sun on pakko olla tämmöinen jonkun muun asian takia. Että meidän pitäisi enemmänkin olla silleen, että sä oot just hyvä semmosena, kun sä oot, ja sä voit itse löytää oman identiteettisi ja oman paikkasi tästä maailmasta. Ja sen takia mä en välttämättä hirveästi pidä siitä, että lähdetään tekemään kampanjoita, joissa ihmisessä halutaan laittaa niinku tiukkoihin lokeroihin. Aivan. Oletko kasvissyöjä? Olen. No, mä oon ollut 2 viikkoa nyt vegaanina. Mikä sun lempiruoka on? Oi kauhean, mä tykkään niin monesta ruoasta. No, nyt mun pitää ehkä vaan sanoa soija bolognese, koska mä just söin sitä tänään ja se oli tosi hyvää, mutta mä olisin voinut sanoa melkein mitä tahansa muuta, koska mä pidän ruoasta. Aivan. Vihreät nuoret ja muut, mä en ole ihan varma kuinka moni poliittinen järjestö on mukana maksuton ehkäisykampanjassa nuorille, helsinkiläisnuorille. Mitä kaikkea sä tiedät tästä koko kampanjasta? No, itse asiassa mä tiedän, että just tänään puhuin Jani Toivolan kanssa, joka on suostunut tämän kampanjan yhdeksi tämmöiseksi niin kuin puhujaksi. Ja vihreät nuoret on ollut kampanjoimassa tämän puolesta, että jokaisella olisi oikeus maksuttomaan ehkäisyyn. Ja mun mielestä tämä on niin kuin aivan ehdottoman tärkeä asia. Mä oon itse ollut kaupunginvaltuustosta taas aikaisemmin tukemassa. Ja musta on mahtavaa, että ihmiset on nyt tämän puolesta liikkeellä. Oletko valmiina tekemään valtuustoaloitteen? Totta kai. Kiitos haastattelusta, Emma Kari. Kiitos sulle.